Jussi! Terve! Tapio. Tapsa. Tapsa. Mitäs? No mitäs tässä? Mä olin tuossa lounaalla ja... Niin olit sä tässä lähistöllä duunissa? Joo, edelleen. Ja hommia piisaa? No hommia piisaa ja vähän ylikin, Asutko sä tuossa rannan puolella? Joo, rannan puolella. Loistavaa. Joo, mutta hei, nyt on pakko kysyä. Kysy pois. Kai sä itse huomaat, että sä kärtsäät? Ai sä huomasit? Huomasin. Joo, ei tässä mitään. Mulla paloi hihat, kun ei mennyt ihan yhdet ostokset putkeen. Ei hemmetti. Joo, näin kävi. Ja poltit hihat? Hihat poltti. Ja mun pitää mennä. Joo, no mutta vie terveisiä. No. Kelle? Töihin. Okei. Ja samat sinne. Joo.